Ai vitun vittu. Mutta kai sun pitää olla täällä. Vittujen vittu. Mä sun se käden heittää, mutta ku... Okei. Mä voin käydä siellä vituona alakerässä kuitenkin kattamassa, että onko se randomais. Jos se on se oikea keycardi, niin sit mä voin vaan lähteä pois. Mut jos se ei oo, sit voidaan tulla takaisin. Miten tehdään näin? Koska täällä ei alkaa olemaan vähän tää mesta tyhjänä. Tää tulee voimalla. Minigunia... En nyt ehkä vielä. Eiku, vittu, tää olisi voitu ihan perfektin yhdessä kohtaa. Perkele. Vittu, pitäisikö mun ottaa se? Onks mun mitään... Mä oon nyt valkoisia, mitkä ne tekee? Jotkun sellas, mitä tekee valkoinen ja keltainen? Mä en nyt halua testaa, koska tästä voi tehdä shotgun shellsseja tai mag-ammo. Toi mukaan. Toi ei tarvi, Toi tohon. Mä saisin täällä miniganilla nimittäin siinä, kun ne sellit avautuu ja äksä tulee, myös se vittu räjäyttää ne kaikki vittuu siitä. Sitten mä voisin ehkä ottaa sen takia mukaan. Missä sen kiiltävä kalju menee? One Punch Man. Hän tulee vasta tossa. Hello. Saat vähän myöhässä. Mä menen täältä. Joo, vaan sullekin. What's up, babe? Fucking fuck! Mä en nähnyt tätä koko vitun uppoa tässä, saatana. Shit. Moi perse. Monta teitä on. Onks täällä koiria nyt muuta? Vaan kuuleeks ne koirat vasta? Ei ku ei. En mä edes muista missä vitun vaiheessa ne koirat tulee. Onks ne B:llä enemmänkin? Nyt kun on se yksittäinen kriini. Ei vittu, tää on muuten täynnä koiria vieläkin. Moi perse. Sulla on mun vitun... Fuck. Juking maneuvers, et koske! Moi vittu. Ei! Juke this shit, fuck this shit, I'm out. Au, mulla ei oo nää hiilejä, älkää nyt vittu purko. Lopettakaa koirat. Oh. Oliks tää nyt mistakes? Mä tulin tänne näin. Miten ne tääkin pusle tehtiin? Ei mitään muistikuvaa. Ahaha, juus. Tässä voi mennä hetki. Onks mä vähän vammanen? Noin. Okei. Okay. Mä saatan kustaa tän. Onks mä oon dangerillenkö? Okei, okay, kun cautionilla. Selvä. Jes, toi ei oo randomaista, mä pääsin nyt vittuun täältä. Me päästään kyllä sinne vitun mestoille kyllä takaisin. Okei.
Okei, batteri. Hyvä se tässä vaiheessa löytää, mutta vittu kun mulla ei sitten detonaattoriakaan vielä. Okei, nyt me ollaan fucked. Me ollaan täysin fucked tällä hetkellä. Tonneks mulla on tämä. My little friend. Vittu mä menen täältä. Mä tiedän, että se X tulee. Aina kun se pitää väestää vetää vittu. No ei vittu sitten, ei vissiin paljon kiinnosta miniganin kurit päähän. Oota hetki, äksä, mulla on vielä ongelma tässä näin. Oh my god, vittu, juked. Fucking juked. Terve, Aniki. Wow! Sä oot aika innostunut, mä ymmärrän, mutta niinku... Chill out, dude. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. You gotta be kidding me. Nothing dies down here. I take it you have the key card. Yeah, and this. I was hoping you could explain what's on it. Maybe. After I hear it, let's get out of here. Voisipa tehdä enemmän randomizeri, sekin olisi hauska. Ja tää vissi tyyppi, joka on tehnyt tän tota, koko vitun randomizerin, niin sillä on tarkoitus tehdä sellaiset, että vihollisetkin randomaisaa. Tee, milloin se kiva tulee. Ei näin kiinnosta yhtään, että mulla on minigani tässä mukana. Jee, yksi kulti, nice. Sori, mä oon vähän cautionilla, eikä haittaa. Loot everything! Niin, mulla on sitä haulikkoa mukana, epic. Naatti. Ja ne on vielä kaikki. Tässä on uusi note. Letter to the shopkeeper. Jee, mä sanon achievementi. Mitä mä en sano, pleikkari. Se on ainoa achievementi pleikkari, mikä mut puuttuu, on toi Chasing Chill, koska tää on lisätty vasta jälkeenpäin ton Resi 3 ilmoituksen myötä. Mä nyt annan tän tässä, jos te ette ole vielä lukenut sitä, niin... Tälleen näin. Jill puhuu tolle omistajalle. Yes, please. Nyt tää on clean. Don't move. I'm not gonna hurt you. I said don't move! I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon. I kill you are. You're gonna turn around and go right back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my daughter. Drop it. No! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate? It's my fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Daddy? Yeah, Daddy's here. Okay. Those fucking things outside. Look what they did to us.
You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was our sweet little angel. Mommy. I'll be sleeping, honey. Okay? And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma. Just go. Just give us some privacy. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the Force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city, count me in. Yes. Eli, nyt tulee tää viemäriosuus, mitä mä en oota taas yhtään, koska siellä on vittomaisia vihollisia. There are pharmaceutical companies secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters. That explains the horrible things I've seen. And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down. Molemmat edes, okei. En mä käyttänyt kuin joku 48 kutia. Olisikos mä se oikein? Ei, 42. Joten siinä ihan hyvin vielä, mut X ei tuntunut kiinnostava. Well said. After you. G. Thanks. Haha, G. Epic, Leona. Can't imagine a real scientist being down here. According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Welcome to corporate America. Umbrella's control with Raccoon City. Täällä oli jotain loottia mun muistaakseni, josko jopa tässä näin. Ei. Wait the fuck. It's the wall. Jesus! That an earthquake? I sure. Ei mulla flamethroweri, mutta okei. What the hell? Musta tuntuu, että hei, jumalakaan etii. Nyt mä vedän savet. Ihan vaan, koska jos mä jotenkin ryssin ton, vaikka mä en koskaan sitä ryssinyt, niin sitten mulla olisi pieni matka taas tulla tänne näin. Joten nyt mä vedän saveit. Tota ei tarvi, tota ei tarvi. Tota nyt ei tarvi. Aulikko mukaan. Lataa sen. HP:tä. Tollanen. Onks mulla greenejä vielä? Onhan niitä tosta. Näin. Very good. Okei. Okay. Seuraavassa hetkessä mä en tarvi kyllä HP:tä, mutta otetaan nyt silti ja vedetään saveit. Koska nyt ei tarvitse ainakaan vittu sitten vedetä sen X:n kanssa rinsterunkkua tuolla. Okei, okay. Mä oon ainakin nähty minkälaista se on nyt fucking terrifying, kun ei kuulu missä se menee ja se musiikkia. Fucking sneaky snake. Mulla olisi voitu leikkiä sen kanssa enemmän, mutta mulla ei nyt ollut sellainen loppujen lopuksi niitä paikkaa, mihin mennä. Lisää puhelia, voi vittu. Saisi sen flamethrowerin, niin sitten olisi kaikki ok.
koska kun mennään sinne labraan, niin siellä on se tuliase, että olisi niinku fucking god tier. Saadaan ne vitun aivit hengiltä. Lataa tää mun haulikonkin. Loppujen meillä on mennyt hyvin, niinku jos kaikki ottaa huomioon. Meillä on mennyt suhtkot hyvin, meillä on kuoltu. Okei, okay, tästä mennä. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Tadadan tan tadan tan tadadan dum dum dum. Holy shit! Nimenomaan Leo. Jamero! Niinku mitä jos sulla ei tässä ollut kuutteja, se olisi ollut vaan fakt. Normisti peli antaa tossa sulle granaatin, jos sulla ei oo mitään, millä ampuu tota paskaa. No se meni hyvin, ei tarvinnut taaskaan seivaa, mut hei. Mä en osaa minigunia. Ada, help! Leon, up here. No shit. What the hell was? Just get up here. Just go. Can't say I didn't warn you. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. Nappia ei tarvitse painaa, että lähtee alas. Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette's far more dangerous. Tosiaan, by the way, nyt tuli mieleen, kun menin tästä ulos, niin Kaljakamuilla se mun ja Mikon yhteinen kanava, niin siellä alkaa toi Dark Souls 2 toi juomapeli, niin jos teitä kiinnostaa, niin subatkaahan Kaljakamut, siellä on vaikka mitä muutakin. Se on Resi 4, Mikko vetää aina shotin, jos se ryssii jotenkin siinä, koska se muistaa sen pelin vittu silmät kiinni. Siellä on Dark Souls juomapeli, Dark Souls 1, me otetaan shottiin shotin verran tavaraa aina, kun me kuollaan ja pelaaja vaihtuu sitten siitä ja tässäkin on save point. Täällä ei mitään. Mä en nyt tallenna, mun ei tarvitse nyt tallentaa. Toi alligaattori ei ollut salaa loppuksi paha. Pääsen tänne heti, jos mä haluan. Definitely William's handiwork. Identify yourself. Annette Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-virus. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Ada! You'll never get the G-virus! Didn't expect that from a scientist. Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. Oh.
I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. Hell yeah! You can run, Annette. Sanotaan Adalla. Mulla on tää mun epic vitun juttu. In. Rip. Missä se Leon on? Tossa. Joo. Yes, let's go. Yksi achievementti tässä pelissä on, että tämän koko kohan vetää tällä vitun Batman-työkalulla. Mutta musta tuntuu, että mä en yritä sitä achievementtia nytte. Koska mun tää... Mä en tiedä, voin mä koittaa, mutta... Musta tuntuu, että mä otan turpaa sitten ilman sitä... helppoilua assistedillä. Pääsinkö mä nyt heikon niin muuta toi... räjäyttää? Secret weapon time, secret ancient man. Kaikki vaan räjäytetään. Onneksi on tällä kätevä Batman-työkalu. Wristbandi epic, onks tässä muuta? Ei, I'm out. Ai vittu, onks tää ku... Pystyykö toi jotenkin sulkemaan sitten ton jälkeen? Ei vissi, no. Ihan sama. Mitäs tässä on? Aha. Hetkinen. Jos mä saan sen Adalla, saanko mä sen mukaan sitten Leonille? Niinku... Miten tää toimii? Jos mä saan sen... Oh fucking fuck. Joo, joo, joo. Sinne meni se achievementti. Vitun hardcore, saatana. Lössi kestää taas viikon. Onko se kuollut? Se ei reagoinut sen ainakaan mitenkö. Mites sinä? Ai se heräs vieläkin toi yks, selvä. Nothing dies down here. Kritti. Okei, nyt se kuoli. What? Tuli mun mielestä tekee sellaista tikkaavaa damagea, eli... Ne ottaa tosta koko ajan damagea ja nyt pitäisi jossain vaiheessa sitten kelaa. Vittu, että holtaa mä sen koko ukko. Vittu, ku kiiltää. Noin, kiitos. Jos se nyt pysyisi siinä hetken. Voi vittu, voi vittu, voi vittujen vittu. Missä se on? Itäs.
Nice. Koske siihen! Kiitos. Täällä oli jotain luuttia siinä. Jee, kiitos. Mitäs tämä on? Okei, okay, joo. Mä en saa näitä vissiin vaan Leonille, niin se on aika epic. Tää on tällä jukeboksi tämä tässä näin. Itsit. Totta kai se ottaakin. Danger man, danger man. Nyt kun on mennä vaan ryssis sitä, mitä tota... Oho, mitä vittu, mä oon sun kartan auki noin. Ryssis sitä vitun X-kohtausta tässä näin, niin mä selviän. Mut jos mä ryssin sen, niin mä oon fucked. No shit, Sherlock, mut... Mä... Luulen muistavan, mutta vähän miettii kans miten tää meni. Eli mun pitää eka syyttää toinen ja sit toinen. Mä vielä näköjään ei pysty niitä koskemaan, koska... Syyt. Got you now. Fuck, kun sinne kestää niin saatanasti. Moi pojat. Persistent bastard, aren't you? Eikö se on nyt? Come on. Tää pitää kääntää. No! Käännä! Perse! Toimi! Ei! Mitä tässä on? Mitä nää tekee teille? Hei, X, hei, chill out bro, chill out. Okei, okay, noni. Oh my fucking god. Mitä nää Adan vitun aseet on? En mä saan et... Oi, oi, oi. Aha, okei, okay, joo. No, Aha, netkeen haatte. Sillä... Joo, ehkä mä vaatin näin. Koska jos mä en saada tätä Ingripponia taas sitten niinku Leonille, niin hyvä se on tosta kohtaa tallentaa. Okei. Okay. Semmonen. Mitäs täällä nyt on luuttia? Tossa on toi vitun paskapää. Huhhuh. On mulla tuuriakin ollut tässä näin, mutta toivottavasti mä nyt toi ei meinaa, että mä en voi saada enää sitten Leonilla noita vitun aseita. Koska mä oon muuten aika fucked. Pam pam param pam pam parara pam pam param pam. Jee. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that? And you won't die alone. Missä sitä alkoi tuolta? Tuo eka kuolema ja se tulee tässä näin. Mä en muista miten toi tehtiin ja silloin ekalla pelikerralla kun mä menin ton, niin mä sain sen niinku ding ding ja se oli siinä. Jos mä nyt teen näin. Mä oon niinku what the fuck.
Mitä tää tekee? Joku pitääks mun... Onks tätä muutettu? Mitä vittua? Ei näitä ennen pystynyt tälleen tekemään. Onks tää muutettu tää putsle? Oliks se mukaan aina tälleen? Vittu mulla. Mulla ei oikeesti... Mulla ei oo mitään muistikuvaa, että se olisi tolleen tehtys ennen toi putsle. Okei, okay, no ihan sama. Voi olla, mun aivot vaan sulaa. Your ID is authorized until October 1st. Please return before this date. Not gonna happen. Näillä ei ole mitään. Joo. Nyt mietin, saanko mä näitä Leonille, koska mä oon muuten aika shit. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate? I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Joo. Ada? Noni. Hack complete. Ada, where are you? Ada, wait. Toi on nyt johonkin. Joo, niin toisen asiaan. Moi pojat. Tulee nämä vitun vaiheet. Tota nyt ei tarvi. Joo. Meillä on yksi inkrippo, eikö ole? Onko enää sitäkin? On yksi. Selvä. Ahoho. Eli jos me nyt kuollaan, niin me palaan sinne Aidan vitun juttu. Me yritän päästä sinne tämän sinne perus safe roomiin ja jättää sitten siihen, koska siinä on hyvä kohta jatkaa. Meillä on nyt shakkinappuloita ja niin poispäin. Onks tässä? Ei oo mitään. Selvä. And down we go, down we go. Down. Muistakseni täälläkin on luuttia jossain. Nyt kun olisi toi vitun vipu tostakin, mä pääsisin saman tien vaikka minne. Nyt kun lol ei. Eka G-vitun paska ei tuu vielä, sit tulee vasta kun me tullaan tuolta noin. Onks täällä jotain? Ei. Selvä. Sop. Okei, okay, käy. Miks mä oon sitä tällaista normaalisti kypärä? No. Eikö se on tässä? Onks täällä jotain? Ei. Tonne me ei päästä, kun meillä ei ole avainta.
What the? Toi voi olla tossa vielä. Ai me ei päästä tätä kautta, Leila. Okei. Okay. Okei, eli me ei mitään mennä siitä yhtä reittiä. Muistan, että se olisi ollut ummes jotenkin, mutta ei olekaan. Olisi joku toinen kohta sitten. Onko se Leon erilainen laerilla? Nää geet tulee olla ihan perseestä, koska mulla ei ole mitään keinoa, miten tappaa niitä. Noin, joo. Hetkinen, mitä vittua? Oh my fucking god. You bastard. Mä vittuu tieltä. Mä tarvitsen avaimen. Onks täällä jotain? No niin, täältähän pääsee. Tuolla nyt on toi vitun. Se oli toi... Mitä vittu siinä se oli? Ei mitään sellaista tärkeää, mitä mä en ottanut. Se on ollut green herbi vaan. Lankkuja nyt ei tarvi vielä. Sitten täällä ainakin jo. Mikä vitun meteli? Okei, okay, joo, me saadaan se flamethrower silti. Nice, hyvä. Oliks tässä mukaan Ega Gia? Oh, mulla on naatti, selvä. Noniin, tuu ylös siitä. No. Ota sitä vitun pataas. Noin. Otsa dead. Hyvä. Sentä, eli me voidaan saada se sinkoki sitten. Tarvittaessa. Toi näköjään toi käytävä, kun niin tuolla on tavaraan. Siitä on ottanut vielä huomioon. Okei, hyvä. Nyt meillä on tää flamethroweri. Interesting. Mä haluisin täältä nää kaikki zombit alas. Eiks niitä oo täällä Leonilla? Okei, okay, no käy. Käy sekin. No joo, alhaalla. Anna powder, nyt sitäkin alkaa tulemaan. Hyvä. Me ollaan kaikki valkoiset varmaan pelistä ja vittu kerätty. Where'd she go? Emails, joo, ovens on epic. Tämä oli... Otas, vittu mikä tää oli? Olisin sanoa, että S, Z, F. Sehän se oli. No niin. Yes. Yes, sir. Onks tää nyt clean hole? Ei se pitää tuolla drop-hyä, että on lokkaa noin kaikki. No. Mun mielestä vaan on lokannut kaikki. Mur. I don't like the sound of that. Come on. Ada. I'm coming, Ada.
Herbi. On muuta. Meillä on se videokasetti, voidaan katsoa sekin. Onks nää randomais? On, tottakai ne. Okei. Okay. Joo, selvä. Jes, okei. Tästä on sitten hyvä jatkaa ensi kerralla. Meillä on yksi tilaa, joten otetaan toita talteen. Yhdistetään se itse asiassa tohon noin. Otetaan tämä tolta. Näin. Nyt me päästään vähän backtrackkäämäänkin. Mutta... Otetaan se toi tonne. Toi tonne. Mietitään sitä sitten. Mutta nyt mä tallennan ja lopetan tällä erää tähän näin. Sitten meillä on tää PMR-episodi tässä seuraavaksi tulossa. Onko tässä nyt kaikki? Ei vissi. Mitä täältä puuttuu? Onko täällä jotain? Rippaanko me? Saamme jotain missään nyt. Mitä mä en oo ottanut mukaan vielä? Ei se kartta. Lasketaanko se? Noniin, nyt se on sininen. Jes. Noniin. Tallennetaan ja se on sitten sillä selvä. Näin. Hyvä sessio. Kuoltiin kerran ihan vaan koska... Mä olin Pepeka, mä en tajunnut miten se toimii, mä muistin, että se toimii eri lailla, se riittää vaan, että sen kaikki kolme on päällä, mutta mä en tiedä, onko ne sitten muuttanut sitä tolleen, että sen pitää tuhota ne kaikki kolme sellaan yksitelle. Mä en yhtään muista, kumpi se on. Mun mielestä se oli sellainen, että ne kaikki kolme pitää olla päällä samaan aikaan, mutta voi olla, että mä oon väärässä. Anyway, kiitos kun katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Mä aletaan lähestyä sitä labroja ja pelin loppuakin tässä pikkuhiljaa, mutta tosiaan, Kaljakamoilla alkamassa Dark Souls 2 juomapeli, jos se kiinnostaa. Siellä on tulossa kanssa monia muita. Siellä on tulossa kauhupeliä, esim. Fatal Frame 2, kun me saadaan se aloitettua. Ja Harry Potter ja salaisuuksien kammiopea 1, sekin on alkamassa jossain kohtaa, kun se päästä aloittamaan. Mutta Dark Souls 2 ainakin, siellä on paljon muita sarjoja, mitä jos teitä kiinnostaa, niin voitte katsoa niitä. Plus, seuratkaa mua Twitchissä. Siellä perjantaina alkaa toi Doom Eternali sitten. Sen pelaaminen. Mut joo, jatkellaan tätäkin sitten tässä näin. Nyt on ainakin aikaa, kun se teatteri on kiinni ja mulle ei ole töitä. Mut joo, ensi kertaan se on morjens.